No niin, hei vaan. Meillä on ihana vierasta Imatralta, Katariina Syyskuun volyymikuningatar. Me ollaan tässä tänään. Eli tosi moni on kysynyt ja halunnut tietää, että mitä ihmettä se Katariina siellä tekee, koska sä oot loistanut Herbalife Suomen volyymilistoilla, kymppilistoilla liki joka kuukausi. Niin ihan lyhyesti, jos kerrot ensinnäkin vähän itsestäsi, että kuinka kauan sä oot tehnyt Herbalifea ja vähän tämmöistä taustatietoa niille, jotka ei tunne sua. Kuka tuntee minut? Olen siis Katariina. No vähän pitää olla vitsikäskin joskus, koska persoonalla tätä tehdään. Keväällä 2009 aloitin tuotteet. Juhannukseen mennessä puotin kilot, noin reilu 20 kiloa. Ja sitten syksyllä 2009 lähdin tätä tekemään työnä. Se on se Herbalife-matka, mitä on tässä tehty. Niin, eli reilut 5 vuotta. Joo. Joo. Ja tällä hetkellä sä asut Imatralla, sä oot 3 koululaisen yksinhuoltaja ja sun päivät on aika kiireisiä. Kiireisiä, että se on ajan organisointia, koska just se, että nuorin, joka on eskari-ikäinen, hänen ensimmäinen sana 2-vuotiaana oli kiire, niin siihen ei ihan vielä silloin havahtunut, myöhemmin kyllä. Eli jos hirveästi mainostetaan kiireistä ja jos itse sitä niin kun näyttää esimerkkinä, niin silloinhan tämä työ ei houkuttele. Mutta sanotaan, että se on hyvin organisoitua, niin siellä on myös niitä tähtihetkiä ja semmoista rauhallista olemista myös päivän sisällä. Joo, tämä oli tosi tärkeää. Eli se oikeasti se kiire, mehän tehdään itse se kiire. Eli se on eri asia sitten, kun tehdään töitä tehokkaasti. Eli sun täytyy päivät suunnitella tosi hyvin, jotta sä ehdit tekemään kaikki ne asiat ja sä elät tällä Herbalifella. Eli ihan tommonen perustyöpäivä. Sä oot tänään lähtenyt aikaisen liikenteen. Onko tämä päivä ollut sellainen aika normipäivä? Tänään ei ole ollut ihan normipäivä, mutta sanotaan, että normipäivä olisi semmoinen, että heräisin 6 maissa. Aamupala pirtelö, puristeet, aloetaan, venyttelyä, sen päivän haltuunottoa. Se on niin kuin semmoinen olennainen mentaaliharjoitus ja ravitsemusharjoitus itsellä, paljon vettä. Sitten me menen koneelle ja sen päivän haltuunottaminen siinä jatkuu. Lähden herättelemään tyttöjä, eli siinä on semmoista omaa aikaa 1,5 tuntia noin 7:30 maissa ja sitten on yhteistä aamupalahetkeä, huottaa ja pirtelöt ja muut. Sitten lähden niitä viemään kouluun, päiväkotiin ja se on se vaihteluväli niin kuin joka päivä oikeastaan siitä. Joku menee 8, joku 9, joku 10. Eli vasta 10 jälkeen aloitan työt. Ja sitten niitä alkaa tippua sieltä koulumaailmasta 12 jälkeen, eli minulla on siinä mittauksia päivällä, mutta nämä on vähentynyt selkeästi. Eli yhä enenevässä määrin minä siinä kohtaa lähden liikkumaan. Ja sitten siellä tapaan asiakkaita tai hankin uusia asiakkaita ja sitten puolen päivän jälkeen taas tuun kotiin. Eli on vastassa, kun niitä alkaa tippua sieltä koulumaailmasta, syö yhdessä välipalaa ja sitten riippuen onko tytöt minulla vai isän luona, niin sitten saattaa illalla olla just painonpudotusryhmää ja muuta. Että näihin ryhmätapaamiseen just paljon nivonut sitä mittaamista ja asiakasseurantaa ja näin. Joo, aivan. Eli se seuranta tapahtuu niin luonnollisesti siellä. Ei tarvitse erikseen varata sit aikaa sille ja sä näet niitä joka viikko. Kyllä. Se on ihan loistavaa. Eli minkälaisista asiakasmääristä puhutaan nyt, että kun sulla on viime kuussa tai syyskuussa niin oli volyymit yli 7000 ja nyt varmaan lokakuussa niin mentiin reippaasti vielä yli siitä. Eli tuleeko se asiakasmyynnistä vai tuleeko se sieltä näiden jäsenten tilauksista se sun volyymimäärä? Joo. Eli lokakuussa tosiaan tuli se yli 8000. Niin katsoin just pisteitä, että siellä oli omaa myyntiä joku 4500 ja sitten että suurin piirtein sama niin kuin tiimistä ja oma myynti. Että kyllä sitä purkkiin menee. Minulla on 3 ryhmää, on Ruokolahdella, on Imatralla, on Joutsenossa. Että ryhmämyynnistä koittaa pitää ne niin kuin hyvissä tuotevarannoissa, koska silleen myös saadaan niitä hyviä tuloksia. Aivan. Että se kehitys kyllä niin kuin tuloksen tekemisessä tyrehtyy heti, jos tuotteet alkaa jäädä pois. Että oikeastaan sieltä ohjelma-asiakkaita niin varmaan pyörii semmoisia, jotka on niin kuin hyviä tuotteilla, niin ehkä 15. Just.
Eli sieltähän tulee aika iloisesti, jos miettii, että siinä yli 100 volyymiä menee kevyesti per asiakas. Niin se 2,5 tonnia, mikä on semmoisen aktiivisen supervisorin määrä, niin se tulee ihan kevyesti sieltä. Mutta tosiaan, niin, että jos haluaa päästä eteenpäin tiimeissä, niin toki silloin täytyy tehdä enemmän kuin se 2500. Eli silloin siellä tiimi kasvaa koko aika, kun sulla jäseniä tulee, ne on eri alennusprosentilla ja sitä kautta tulee sitä volyymia. Minkälaisia suunnitelmia ja tavoitteita sulla on loppuvuodelle? No suunnitelma on nyt marraskuussa AVT ja sitten keväällä uudestaan Kettasolle ja sitten tuonne Barcelonaan ne milli. No niin, ei olekaan ihan pienet tavoitteet, että aika mahtavaa. Ja mä toivotan, että me pystytään seuraamaan tätä meidän kehitystä. Me voidaan aina tuolla kun meillä oli kuukausittaiset puhelut, niin ottaa siellä aina tämmöisiä seurantajuttuja kanssa, että katsotaan missä mennään. Me ollaan nyt matkalla tänään. Kohta lähdemme kuuntelemaan meidän ihanaa Jackie Carteria. Eli tässä kohtaa jo sanon sen, että silloin kun aloin tätä työtä tekemään, niin siitä lähtien olen pyrkinyt käymään kaikissa koulutuksissa ja tosi avainasia tässä työssä. Eli vaikka se ohjelman runko on hyvin samansisältöinen, jos ajatellaan näitä kansallisia seminaareja, mutta aina saat. Se voi olla uusia tuotetarinoita, jotain niksejä, toinen kertoo eri tavan tehdä tätä työtä, niin sitä suosittelen kyllä kaikille, että kannattaa yhden illan takia ja Imatralta. Niin, miettikää. Tämä on just se, että oikein se asenne ja sitoutuminen tähän työhön. Että jos tästä haluaa tehdä itselleen sen unelma-ammatin ja päästä eteenpäin ja omiin tavoitteeseen, niin kyllä tosiaan joutuu välillä sieltä mukavuusalueelta hyppäämään ulos. Ja sitten vielä ehkä tähän lisään ajankäytöllisesti, että on ne perustoimet, on ne 3 painopudotusryhmää, on se liikkuminen, minkä ohjeessa teen asiakastyötä ja sitten seuraan tiimiläisten asiakkaita. Mutta sitten on myös tätä niin sanottua muuta aikaa, mitä käytät koulutuksiin, mitä käytät vaikka, että meet johonkin uuteen tapahtumaan. Se ei ehkä heti tuo sinulle suoria asiakkaita, mutta se on just sitä niin kuin tulevaisuuden asiakashankintaa, brändäystä, näkymistä. Koska tämä työhän kulkee meillä jatkuvasti mukana. Kyllä, ja pitkäjänteisyyttä. Monen kohdalla ei ole välttämättä heti valmis lähteä, mutta sitten muutaman kuukauden päästä, kun näkee, esimerkiksi sullakin siellä salilla varmaan ne ihmiset, niin nähnyt, sä käytät brändivaatteita, juot Herbalife-pullosta, H3O:ta tai käytät muita tuotteita, niin ne tietää kyllä, mutta tosiaan, niin, että he tulee kysymään sulta ja on se oikea hetki, niin se voi kestää vähän aikaa. Toisilla enemmän, toisilla vähemmän. Mutta näin, eli mahtavaa, sä oot ihan huikea esimerkki kyllä siitä, että mitä pääsee eteenpäin sitkeydellä, pitkäjänteisyydellä, suunnitelmallisuudella ja tosiaan panostamalla siihen, ja oikeasti kun tietää mitä haluaa. Eli sullahan on ollut se why hyvin selvä, eli miksi sä teet tätä työtä. Ja miksi teen tätä työtä on lapset. Että siis tämä on meillä elämäntapa, me pystyy olemaan paljon heidän kanssa arjessa läsnä, on tosiaan yksinhuoltaja, pystyn rahoittamaan meidän elämisen. Se on se suurin. Tämä on tosiaan elämäntyyli, jo olisi vaikeaa kuvitella itseensä 8/4 työhön. Niin, aivan. Eli joillakin se saattaa olla este, sulle se on päinvastoin, se on se, minkä takia sä teet tätä työtä. Kiitos Katariina, ihan mahtavaa, että me saatiin sut tänne Vellinkin toimistolle ja tätä seuraamme mielenkiinnolla tätä meidän tulevaisuutta. Meillä on valoisa tulevaisuus, ihanat koulutukset edessä. Kiitos. Kiitos. Hyvää syksyä.